Hesse TV on taas todella laadukasta materiaalia minä teille tuon. Ja tänään meillä on Elmo Lakka vastaamassa teidän kysymyksiin. Niinkin kova juttu kuin 12-kertainen Suomen mestari pika-aidoissa. Ja teiltä on tullut reilu 100 kysymystä mulle, eli rupeatte löytämään sen tavan kysyä näiltä huippu-urheilijoilta, joka on tosi jees, mutta ihan kaikki ei päästä käymään läpi, vaan käydään suosituimmat kysymykset tietenkin. Ja kiitoksia tosi paljon tosiaan, että tulit meille vastaamaan näihin. Ihan ensimmäisenä, nyt mä kysyn kaikilta, koska varmaan 10 kysymystä tuli tähän liittyen, eli paljon on penkki. Penkki ennätys on on se toista 100 kiloa. 140. Oho. Ja tätä itse asiassa kukaan ei ollut kysynyt, mutta ikä, paino, pituus. Ikä on 27 vuotta ja paino semmonen 80-81 kiloa varmaan kisapaino ja pituus sit 183. SS kysynyt, millainen kestävyyskunto on pikajuoksijalla? Puhutaan vaikka nyt legendaarisesta Cooperista. Kestävyysharjoittelu tehdään aika vähän pika- ja teholajalla, mutta on mäkin 3120 juossut ennätyksekseen Cooperin juniorivuosina, tietty tälleen aikuisena sitten taas vähemmin sillä merkitystä, mutta että kyllä se niinku pitää peruskunnon kannalta aika korkea lukemis kuitenkin olla silleen, että jaksaa harjoitella ja palautua niistä harjoituksista. Sama, kestävyyttä pitää olla, että jaksaa palautua vahva mieshommista ja sitten jaksaa harjoitella myös. Milloin huomasi olevansa poikkeuksellisen nopea? Vai huomasiko, kuinka suurta lahjakkuutta pikamatkat yleensä vaativat ja minkä verran on paikattavissa kovalla työllä? Yleisurheilu mä aloitin niinku kakkosluokalla 8-vuotiaana ja sitten niinku pika-aitoihin siirryin itse 16-vuotiaana, kun sain ensimmäisen niinku Suomen mestaruusmitali juniorisarjoista. Pitkä pätkä niinku meni kuitenkin aika tasaisesti taapertaan ja sieltäkin niinku on tultu niinku pitkä matka vielä siitä 16-vuotiaasta tähän, niinku tähän päivään. Että kyllä se niinku pitkäjänteisyyttä vaatii tietty, mutta nopeutta vaaditaan jonkun verran, mutta sitäkin pystyy kehittämään sitten. Ja niinku aitajuoksussa niin ei pelkästään sillä nopeudella niinku menesty, että se vaatii sitä tekniikkaa, erityisesti niinku miesten aitamatka, kun se aita on niin korkea, että se on varmaan 50-50 tekniikkaa ja nopeutta ja voimaa. Että viime videolla se huomattiin, että miten korkea se miesten aita on, ja just sanoit, että sen takia lajiin niinku hakeuduitkin, että kun siinä on myös se tekninen osaaminen ehkä suuremmassa merkityksessä kuin pelkästään siinä 100 metrin tasaisella. Joo, kyllä todella. Itseä pystyy niinku tosi laajasti kehittämään ja niinku taivas on rajana. Et mäkin olen vielä omasta mielestä raakille aitajuoksijana, vaikka niinku pitkä onkin juossut. Joo. Äsken puhuttiinkin siitä, että vielä opiskelijana olet ja opiskelija-aidut, mutta minkälainen on se perusruokavalio pika-aituhilla? Perus niinku lautasmallin mukaan melkein mennään. Että Ei ole mulla mitään semmoista hirveän tarkkaa ruokavaliota, että syön sen verran, että nälkä lähtee. Perusaamupala, lounas, välipala, päivällinen ja sitten iltapala. Että kolme lämmintä ruokaa, jos on niinku kahden reenin päivä, niin yleensä tulee syötyä. Ja ehkä niinku, jos pitää jotain miettiä, niin kyllä mä niinku vähän proteiinin ja hiilarin saantiin, niinku, että saan tarpeeksi, niin se on niinku tosi tärkeää, että ei jää niinku miinuskaloreille. Että ei ole mitään pientä trikkiä, mitä PT:t ei halua teidän tietävän, että millä juoksee aidat alle 14. Ei, valitettavasti ei ole, niinku, ei ole oikotietä onne. Että pitää vaan saada kroppaa tarpeeksi energiaa, että jaksaa painaa ja palautua. Joo, se on tylsä totuus. Tämä on hyvä kysymys. Tuleeko ikinä jonottaessa mieleen, että vois vaan astua tai loikata edessä olevan yli? Ai, ne ihmiset on yleensä korkeampia kuin se 106,7, mikä on aidan korkeus. En tiedä, pääsisinkö yli, vaikka jonottaminen tuntuisikin tylsän. 185 on kuitenkin korkeutta hyppänyt, että saattaisi päästä. Onko mitään rutiineja, kisapäivää tai onko mitään tällaisia taikauskoja sulla? Koitetaan niinku rentoutua ja saada ajatukset jotenkin ihan millä tahansa keinolla pois siitä kisasuorituksesta ennen kuin mä menen sinne urheilukentälle. Mä saatan pelata pelikonsolilla tai lukea jotain kirjaa tai tehdä jotain niinku tietsikkahommia. Että se on ehkä se mun rutiini niinku siihen kisapäivään, että mä oikeasti koitan saada nämä ajatukset veksi kisasuorituksesta. Ja sitten niinku, sit ne rutiinit ehkä vähän niinku alkaa löytymään sieltä kilpailupaikalta, että mä veryttelen tiettyä tyyliä. Mä aloitan sen vaikka niinku tietyn ajan ennen sitä mun suoritusta, että niinku puolitoista tuntia ennen niinku kisasuoritusta lähden hölkkäilemään. Onko mitään tiettyä ruokaa, mitä on pakko saada kisapäivään?
No ei ole kisapäivän pastaa tai semmoista niinku tiettyä. Et ehkä niinku joku kofeiinipitoinen juoma, semmoisen mä juon, mutta ei niilläkään niinku merkillä tai ei ole väliä, onko se kylmä juoma vai kuuma juoma, mutta kofeiini mä tykkään vähän niinku ladata ennen kisaa kuitenkin. Mutta jos olisi kofeiini joku sponsori tai missä juomassa olisi, niin sitten sillä olisi merkitystä. Jep. Paljon juoksit sileän 100 metriä ja miltä tuntuu olla voittamaton Suomessa? PS leikkaa kalju, niin on vähemmän ilmanvastusta ja sitten tulee piikkijuoksua. Okei. Eli no, tässä on siis kysymyksenä se, että paljon juokset 100 metrin sileän. Ennätys on 10.57. Eli tota, kansallisen tasolla Kalevan kisojen finaaliin voisi hyvinkin päästä. Ja tota, veikkaisin, että jos panostaisin 100 oikein kunnolla, niin kyllä sinne 10.3 alkuisiin aikoihin päästäisiin. Mutta sitten niinku, suhteutetaan se maailmanennätykseen, mikä on 9.58 vai 9.57, eli melkein niin sekunnin kovempaa. Et siinä ei niinku kansainvälisellä mittapuulla hirveästi on niinku menestys sama, että sen takia mulla on lajina tuo aidat, mistä mä niinku näen, että joo, olympia-taso on ihan niinku saavutettavissa. Ja sit niinku just puhuttiinkin, että kun tossa tuli se voittamattomuus, mutta et sulla on niinku pääkisat on sit ne kansainväliset kisat. Joo. Ja siellä se niinku tavoite. Ja todellakin. Mikä on niinku suurin ero siinä tota 100 metrin ja pikaitojen välillä? Et minkä takia ei löydy niinku huippuja, jotka niinku pärjäisi molemmissa kansainvälisesti? Askelpituus on yksi merkittävä ero, että kun jostain pikajuoksua, niin kuin sileitä pikajuoksua, niin siinä se askelpituus ei ole niin semmoinen rajoitettu, kun sitten taas, jos sä juokset aitaa, niin sulla on se tietty väli, mihin pitää ne tietyt askeleet ottaa, jolloin sä et pysty välttämättä edes täysillä niin kuin juoksemaan sitä väliä, vaan se niin kuin joudut askel toisensa perään ottamaan niitä silleen niin kuin säännöllisesti. Ja sitten taas pikajuoksu on enemmän semmoinen suorituskykylaji. Se on suorituskykylaji puhtaasti, että siinä niinku... Eli onko toi niinku se aita väli, että nyt vaikka Usain Bolt se ei saisi niitä pitkistä askelista läheskään yhtä suhteen hyötyä? Joo, ei todella, että siinä ei hyötysuhde ole niinku samanlainen. Okei. Okay. Sitten tosi moni on kysynyt keskiverto treeni viikosta. Sitä on varmaan vaikea sanoa, niin kerro vaikka nyt se perusrunko kaudelle ja sitten vähän niitten jokaisen kauden tai makrosyklin niin kuin omista treeneistä. Joo. No nyt on ollut poikkeuskausi, en ole tehnyt yhtään peruskunto kautta, mutta jos mulla olisi niin kuin ihan normi setti menossa, niin peruskuntokausi, eli kausi aloitettaisiin kilpailukauden jälkeen rakentamaan tuolla niin kuin lokakuun alussa, ja silloin tehdään niin kuin paljon semmoista hikijumppaa, matalatehosta perusvoimaa, peruskestävyyttä kehitetään ja tehdään paljon, touhutaan paljon, että saadaan niin kuin sitä aerobia kykyä kehitettyä ja vähän ehkä kestävyyttä, ja sitten taas pidettyä kuitenkin tatsia kanssa sinne juoksussa, että juostaan jonkun verran ja tehdään helppoa tekniikkaa. Sitten siitä saatetaan rakentaa niinku talvea kohti niin vähän enemmän niinku voimakautta, tehdään vähän isompia rautoja vaikka puntilla ja tehdään paljon loikkia ja sen tyyppistä, että saadaan kroppaa vähän voimaa ja lähdetään pikkuhiljaa sitten taas sen peruskuntokauden jälkeen kasvattaa kans juoksussa tehoja, nostetaan aita korkeutta ja juostaa pidempään väliin, laitetaan piikkaria pikkuhiljaa jalkaa, ja sitten kun ollaan voimakausi selätetty, mennään varmaan jossain joulun paikkeilla, niin siitä aletaan sitten pikkuhiljaa valmistautua hallikauteen, tulee kilpailukauteen valmistava kausi ja siinä taas tehot nousee lähelle sitä kisasuoritusta ja treenien määrä sitten taas vastaavasti kilpailukaudella tippuu ja siinä kilpailuvalmistavalla kaudella vähän tippuu, mutta tehoa koitetaan taas saada kropasta enempi, että ollaan palautettuna joka harjoituksista, että saadaan aina maksimit melkein ulos. Sitten tulee se kisakausi, se alkaa siellä tammikuun loppupuolella ja kestää sitten hallikaudella niin kuin sinne maaliskuulle, yleensä arvokisat päättää siellä silloin kisataan ja treenataan ja mennään sitten tosiaan se kausi vähän niinku niitten kilpailujen mukaan, että treenataan se mitä pystytään ja kilpaillaan mahdollisimman paljon, jos on niinku hallikaudella kovia tavoitteita. Ja sitten taas hallikauden jälkeen koneet vähäksi aikaa rauhallisemmille tehoille ja alkaa PK2, tehdään taas sitä matalatehosta pitkäkestoisempaa suoritusta, treenataan paljon, tehdään volyymia, mutta sitten taas tehot matalalla ja sama systeemi, sitten samalla tavalla rakennetaan kesää. Sitten tulee
kesän kilpailukausi, mikä monelle sitten niinku se päätavoite. Tuommoisia jaksoja vaihdellaan ja koitetaan vähän pelata sitten tehojen kanssa, että siihen tulisi myös niinku vaihtelu, että kroppa saisi tietyn aikaa huilata, että sitten taas saisi sitä tehoa irti, kun oikea hetki on. Tosi hyvin kyllä niinku selitetty toi, että miten kaudet menee ja toi sama perushunko kyllä toistuu aika vähän niin kuin kaikissa lajeissa, että kun on kisakausi loppunut, treenataan vähän niitä ominaisuuksia ehkä, mitä lajissa ei niin paljon vaadita, että sitä peruskuntoa ja volyymiä tulee paljon, tehot ei ole niin korkealla ja sitten kun mennään kisakaudelle lähemmäksi, niin sitten tehot nousee ja sitten se laji niin kuin spesifisyys kasvaa. Yep. Joo, sitten oikeastaan tuossa tuli toi tärkein saliliike eli penkki, mutta mitkä niin kuin liikkeet salilla korreloi hyvin vaikka aitajuoksun kanssa? Tai mitä sä lähtit, niin mitkä on niin kuin vaikka kolme tärkeintä liikettä? No vaikea se on ehkä rajata niin kuin noin tiukasti, kun ollaan yksilöllisesti kuitenkin niin erilaisia, että mä ehkä lähtisin sinne jonkun vetoliikkeen iskemään, ehkä joku tempaus, siinä tulisi niin kuin lantion ojennus, mikä on kuitenkin tosi tärkeä. Se voisi olla yksi liike, sitä mä teen itse jonkun verta. Voisi laittaa puolikyykyn, koska kuitenkin lajikulmat ei ole mitään hirveän syviä, että ei tarvi mennä syväkyykkyyn suorituksen missään vaiheessa, jos menee, niin ei välttämättä mene hirveän hyvin. Niin ehkä joku korkea puolikyykky, sieltä hyviä pitoja. Ja sitten monipuolisuuden vuoksi ehkä joku ylävartaloliike, miksi se voisi olla penkki. Mutta että halutaan ehkä juoksua sen toi johonkin ryhdikkäämpään asentoon, niin joku vetoliike voisi toimia kanssa, missä olisi niinku selkää aktivoituu. Mutta tietty takareidet on tosi isossa osassa, että se voisi olla joku takareisiliike tai pohkeisto, että saadaan akillekset ja pohkeet toimimaan. Että kyllä niinku kroppaa pitää monipuolisesti pystyy siellä puntilla kanssa niinku kehittämään ja kuitenkin aika niinku lajinomaisesti. Mitä enemmän se on niinku lajinomaisempi se liike, niin sitä parempi se siirtyy ainakin mun mielestä sit siihen itse kisasuoritukseen ja lajisuoritukseen. Sama tuli kyllä tossa justiinsa kuulan työnnössä, että osa hyötyy paljon penkistä, osa taas saa paljon heti kyykystä esimerkiksi. Ja jep. Varmasti sitten samaan aidoissa, että tosi yksilöllistä, että mistä sitä hyötyä saa. Jep. Mitä on rinnalleveto tulos tai tempaus? Mä oon tempasusen on hirveän hyvä. Mä oon tempasus saanut 8-7 puolikkaan ainoastaan, mutta mä oon rinnallevedon kääntänyt 142,5. Se on ollut ihan jees. No kyllä on. 140 kiloa kova. Mitkä sulla on suurimmat tavoitteet nyt vielä pika-aidoissa? No olympialaiset on niinku urheilla isoin unelma, että kyllä mä niinku niitä kohti treenaan ja katsotaan, missä kohtaa ne tulevaisuudessa tulee vastaan, että mikä tämä meidän matkustustilanne on ja saadaanko kisat Tokiossa ensi vuonna käyntiin, että ne on ollut iso tavoite jo pitkään. Ja sitten tietty kansainvälinen menestys tuolla MM ja EM-areenalla, että mä oon EM-finaalisti jo 2019 kaudelta, että EM-mitali kohti tässä näin. Suomen mittapuulla sitten mun edellä on vielä mun oma valmentaja Haapakosken Antti, jossa 13.42. Aidat, kun mun ennätys on 13.49 ja sit vielä Brykkaren Arto, jolla on Suomen ennätys, niin 13.35. Joo. Niin niitten sieltä itse asiassa yksi olikin kysynyt, että vieläkö valmentaja voittaa. Joo. ei varmaan tällä hetkellä, mutta kyllä hänellä kovempi ennätys. Ne pitää saada käännetty. Ehdottomasti. Ja kyllä se olisi valmentajallekin myös suuri kunnia, jos valmennettava rikkoisi oma ennätyksen. Täällä on erittäin hyvä kysymys. Miten saa noin isot ja kireet hanskat? Mitenhän ne saisi? Ei tee ollenkaan hauiksia, vaan juoksee pitkää kestävyys. Juoksaisi kestävyysurheilijoilla semmoiset oikein kireet ja mitättömät hauikset, niin silleen ne saa. Kyllä. Aitajuoksulla näyttävästi. Jep. Aitajuoksua lisäpainojen kanssa, kun tulee kädevää. Mä en tiedä, siis täällä oli aika moni, että kysynyt jotain tuon sun nimen. Että yksi kysymys oli, että onko nimesi puhtaasti Juhani Peltoselta? Mä en siis tiedä, mitä tämä tarkoittaa. Joo. Ja yksi kysymys, että onko nimi pehuja Petri Elmo Keskitalosta? No varmaan osittain noista molemmista, kun tuo Juhani Peltonen on tehnyt semmoisen kirjan,
Mä en muista ihan tarkkaan mikä se oli, mutta kuitenkin Elmosta kertova kirja. Elmo oli semmonen superihminen, joka pelasi yksin yhtä jääkiekkojoukkuetta ja fudisjoukkuetta vastaan ja voitti missä ties olympialaisissa kaikki matkat, vaikka kaatui 100 metrille muutaman kerran, mutta että oli todella ylivoimainen. Ja sitten just toi Petri oli 10-ottelija aikana ja hänellä oli lempinimenä kans Elmo. Ai jaa. Hän oli niinku pinnalla just silloin, samoin aikaan kun mä synnyin 93, että varmaan osittain molemmista tarinoista voi olla mun nimi vedessä. Hyvä lopetuskysymys, eli kerro pahimmasta säkityksestäsi juoksuaitaan. Ei mulla varmaan, ei oo kyllä sillä ikinä käynyt, että ois paha haaveri. Pahin säkitys, mä oon saanut vasemman jalan takaristisiteen poikki aitumisella, että Siis miten se siinä? Mulla meni etujalka aidan alle ja mä kaatusin sieltä suoraan ja tulin vattalle ja polvi tosta noin iski sen verta läpitte, että se rikkoi sitten takaristisiteen. Ai saatana. Hyvä, etten mä kuullut tarinaa ennen kuin me treenattiin. Jep. Jälleen kerran erittäin suuri kiitos, että vastasit mulle ja katsojien kysymyksiin. Ja käykää seuraamassa Elmoa hänen kaikistaan someista. Ja ne löytyy kuvauksessa. Mitenköhän mä taas sanoin ton? Ei ole vielä paskaa päivää ollut urheilijan kanssa. Ei ollut tääkään ensimmäinen. Vaan pelottavin kyllä. Tää oli pelottavin päivä tähän mennessä. Kiitos Elmo erittäin paljon. Kiitos paljon.